Moikka vaan kaikille! Te tykkäsitte tosi paljon mun Bloxburg-videosta. Siinä oli yli 1000 tykkäystä, melkein 1200 tykkäystä mun mielestä. Niin mä ajattelen, että voisin aloittaa tästä jotain Let's Play-sarjaa tyyliin tai jotain. Eli sillä, että mä tekisin tästä aina videoita, joo, koko loppuelämäni. No ei, mut siis silleen niin kauan kuin jaksaa tätä pelata ja silleen. Tää vaikutti tosi kivalta, ai niin, täällä on joku tämmönen daily juttu, että saa joka päivä sit niinku rahaakin, kun tulee käymään täällä ja silleen. Mä ajattelin, että mä voisin ehkä seuraava video voisi olla tyyli joku speed build video niinku tästä talosta silleen, että me niinku tehdään tää talo jotenkin erilaiseksi tai jotain. Mutta nytten mä ajattelin vaan niin kun, muuten. Sen takia kaikki sanoo, että tää mun tyyppi, voit sä nyt istuu, että tästä ei tullut hupia sen takia, koska mä en painannut sitä, että se kattoo tota telkkaria. Hyvä minä, heti niinku huomaan, mä en osaa oikeesti niinku mitään. Mut joo, tulehan sitä hupia tässä näin, kun katon telkkaria. Tää kanava vaan on aika huono. Katsotaan tätä Cookin kanavaa. Tai itse asiassa Pop. Moi! Toi vaan tuli tänne käymään. Katsotaan. Se vaan meni tonne. Oh my god, mun tyyppi haisee. Eiku se haisee! Kuka koditon sä oot? Mes suihkuu! Laitan sille hi. Hi. Kuka kirjoittaa ensimmäinen, mitä mä kirjoitan? Pii. Me tulee tänne, mä katon unicorn juttu. Can you be my roommate? No, sorry. Mulla on nälkä. Toi on hyvä. Take quick meal. Milk. Lähtikö se? Lähti. Se vaan tuli koputtaa ja kysyi, voiks mä olla sen kämpis. Se näyttää ihan kodittomalta. Oh my god. Meidän täytyy tehdä tässä jaksossa paljon töitä. Et sit ensi jaksossa mä voin sisustaa meidän kämppää, koska tää on nyt tämmönen, että on pakko tehdä töitä, että saadaan rahaa. Tässä on ilmeisesti tosi paljon kaikkia työpaikkoja, mitä pystyy tehdä. Joku tyyppi kommentoi, että toi pizzakuski, wow, työ olisi niinku parhain, että siitä saa niinku eniten. Eikö sä voi seisteen syödä? Voiko sä nyt syödä? Pöytä? Miten mä saan ton pöydällä? En mä tiennyt, että toi teki ihan sikana. Jaa, mä luulin, että se teki yhden annoksen, mutta se tekikin kaikille vieraille. Mutta se oli muuten meidän ensimmäinen tyyppi. Katoinko ne astiat vaan? Okei. Se oli ensimmäinen tyyppi. Voinko mä niinku laittaa Interact Store? Menkää jääkaappiin. Jee, siellä on 4 annosta. Okei, sit käydään äkkiä suihkussa ja lähdetään vähän tekemään töitä. Noin. Ollaan vaatteet päällä suihkussa, on normi meno. Mä osaan sitä hoitaa tätä mun tyyppiä. Mut tää lukee tälleen. Mä voin tästä painaa, että se menee töihin. Mä oon 3 paikassa töissä. Mä myyn jäätelöä, mä niinku kuljetan pizzaa, mä kalastan ja silleen. Mulla on cooking ainoa taito, mitä mulla on. Kyllä. Mitäs muuta täällä on? Jotain tällaisia, noit mä en kyllä halua. Jos te tiedätte jotain muita hyviä pelejä, mitkä maksaa robuksiin, niin kommentoikaa tuohon alas. Mun mielestä joku kommentoi jonkun pelin, mutta mä jo unohin, mikä peli se oli. Mä voisin nimittäin ostaa niin kun jotain, kun mulla on kuitenkin rahaa tässä vielä jotain niin kun 300 jotain. Nyt tässä harjan hampaita. Toi näyttää niin tyhmältä. Hei, eikö sä? Toi ihan kuin minä. Mäkään en saa pestä mun hampaita. Mulla on aina hirveet vaadot tossa. No niin, oisko valmis? Hyvä. No niin, sit lähdetään. Katsotaan meidän mood. Nyt mä oon lukea tossa, että mä oon clean. Kyllä. Nyt lähdetään tekemään vähän töitä. Suljetaan ovet. Lähdetään tekemään töitä. Paljon kello on? No, 7 illalla. 7 illalla. Joku, ei, käydäks kaverilla kylässä? Avaakohan se meille oven? Mä haluun nähdä, mitä sä oot tehnyt sun talolle. Ai! Vois mä tulla?
Tekeekö tää jotain pizzeriaa? Toi ei vastaa mulle mitään. Hello! Hei pati hei! Oh oh. Oh my god. Voit sä avaa mulle oven? Mä haluun pois täältä! Auta! Hei! Pääsenkö ulos? Noni. Nyt se heitti mut ulos. Mitä hitsi? Oh my god, mikä kämppä tuolla on. Käydään kattoo tää kämppä. Hei, työn tekeminen on tylsää. Mä haluun tutustua mun naapureihin. Oh, mene pois copyright-musiikkia. Et sä voi kuunnella tolleen radioa. Toi oli ihan salee copyright-musiikkia. Liisa Cupcake, joka ei saa tontalla. Mikä? Oi, sillä on ovikello. Kuulostaa ihan meidän ovikellon. Ding dong, boogie love. Vois mä olla sun kyytiin? En varmaan. Onks kukaan kotona? Ovi auki. Kattokaa kuinka hieno talo, siis niinku tää on goals. Joo, toi vaan kattoo, mitä mä teen. Vois mä viedä noin roskat? Mitä sä haluut? Okei. Okay. Okei, mikä tuolla on? Jukeboksi. Onks tää tän piha? Kattokaa nyt, herranjestas. Täällä on pikeikki jutut ja kaikki. Wow. Oh my god, pääseks täältä sisään? Siis kui hieno. Mä vaan sniikkailen täällä silleen. En mä täällä mitään tee. Voinko mä mennä makaa vaan tänne? Hei. Mutta käydään nyt tuolla kaupungissa. Mun goals on se, että mä saisin ainakin itselleni auton. Voidaan vähän ajella autolla, koska tänne meidän työpaikoilla on aika pitkä matka. Mikä se toi iso rakennus tuolla on? Mä haluan käydä katsoa sen. Muistakaa heittää peukut pisteen, jos te haluatte tätä lisää. Se on semmonen niin kuin motivaationappi, että kun te tykkäätte jostain videosta tosi paljon, niin on kiva silleen jatkaa sitä videota. Tai no okei, kyllä mä näyttökerrastakin näen, että tykkäätte tästä tai jos te katsotte tätä, mutta joo, tuolla on siis joku Motors, Mike Motors, okei. Okay. Sitten täällä on burgeripaikka. Siellä ei ole ketään myymässä. Voi ei. Pitäisikö mun antaa teille vähän burgereit? Oh my god. Onks toi deluxe ja... tää tehdään vaan tälleen. No onpa helppoa. Moi. Onks pakko mennä eri kassalle? Onks toi classic? Toi on classic ja tommonen. Ole hyvä. Tästähän saa helposti rahaa. Oh hi, please give me... Toi on dope burger. Pitää vähän katsoa silleen, että antaa varmasti oikean burgerin. Toi on deluxe burgeri. Eikö te juo mitään? Toi on klassikki. Mulla alkaa tekee mieli hamppariin. Tää jono ei varmaan lopu koskaan. Deluxe. Koitahan myydä saidaan nopeet hampparit täällä. Eli klassikki ja pluxy fries. Ole hyvä. Mulla vaan lähti mun hiukset tänne lippiksen alle. Näyttää vähän tyhmältä. Ploksy Cola ja Double Burgeri. Paljonkohan mä saan rahaa tästä? Deluxe Burgeri. Toi jono ei, musta tuntuu, että toi jono ei kyllä lopu koskaan. Mä oon niinku niin heikko näille, niinku, että ei, mä sain ylennyksen. Se oli nopeet. Okei. Okay. Mulla ei mennyt yhtään mikään pieleen, niin varmaan sen takia. Mä saan varmaan, saankohan mä jotain niinku ylennyspalkkaa tai jotain. Tää on oikeesti niin kiva. Mä en tiedä, oisko teidän mielestä, siis mitä niinku jos joskus striimais tyyliin tätä? Koska tää vois olla aika kiva peli, mitä vois niinku striimatakin. Et kun tässä vois vaan tehdä töitä ja kaikkea, niinku sitten voitte vähän auttaa mua enemmän. Onks toi on double burger? Tasty, sä et ois maistanut sitä vielä. Noin. Monta asiakasta vielä palvellaan. That was fast. No ai jaa. Palvellaan 5 asiakasta. 1. 2. Oh my god, sä tilaat paljon. Tänään mennä tilaat paljon. 3. 4. Ei mennyt yksikään vielä väärin. Ja sit vielä 1 asiakas, niin sit mä lähden. I'm with stupid. Kiva paita sulla. Ole hyvä, heippa! Eli mulla on 1240, lähetään menee. Sori, mä en anna sulle yhtään mitään. Error!
188. Okei, se on, mä en tiedä, siis on se varmaan ihan niinku silleen hyvä. Kiva, täällä on vaan niinku roskat lattialla. Aha, okei, siis täällähän on tosi paljon styles. Oh my god, mun on pakko testaa. Voinko mä tehdä näille hiuksia? Hei, Patirallan, hei. Onks mä teillä töissä nyt? Miten? Sä haluat harmaat mummohiukset, okei. Onks ne... Ei ne nää oo. Mistä mä tiedän, mitkä hiukset noi on? No nää, ihan salee. Ja vihreä, ai vihreä värisenä. Oikeesti. Okei. Ole hyvä. Kui siistii. Mä haluan... Onks ne nää? On kai, punaisena. Okei. Looks fantastic. Oh my god, tää on niin siisti peli. Sit sä haluat tommoset, mitkä ihmeen hiukset noi on? Onks ne nää? Ei. Ei ku, en mä tiedä. Ei ku, onks ne nää? No nää. Nää hiukset. Ruskeena. Wonderful. Ole hyvä. Sit sä haluat, sul on ne. Sä haluat ne harmaaks. Oh, ups. Ei. Häh? Mitä tapahtuu? Miksi ne hiukset lähti pois? Sul oli ne äsken. Nämä. Onks tää ainoa harmaa? Okei. Okay. Ole hyvä. Sun olis kantsinu vaan odottaa pari vuotta, niin sit ois tullu harmaaks, niin kun säkin näköjään haluat harmaat hiukset. No nää, ole hyvä. No niin, heippa, mä en jaksa palvella teitä. Saaks tästä enemmän rahaa? Mä tein aika vähän aikaa tätä työtä. 54 vaan, okei. Sitten, tää on niin siisti. Automaatti, okei. Okay. Täällä takana oli joku outo. Siellä oli työntekijäkin. Blocks. Mikä tää on? Green clean. Oh my god. Voinko mä olla... Mä haluan olla. Okei, thanks. Okei, noni. Eli siis mä menen tänne. Oh my god. Mä oon siivaaja. Clean up. La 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 la. Tää on niin siisti, mä kestän. Miten tässä on näin paljon töitä? Voinko mä siivoa näitä tämmösiä? Voin. La la la. Tässä on nette siivoja. Tässä tehdään töitä. Kui siistii. Saanko mä niinku rahaa sen verran, mitä enemmän mä oon siivonut asioita tai jotain? Me voitais mennä siivoa tosta ton burgerpaikan edestä se joku limu, koska joku oli kaatanut limut sinne. Siivotaan se ja sit lähdetään menee. Eli hetkonen, se oli tossa. Toi oli toi kampaamo. Siivotaan täältä tämä. Pidetään Bloxburg kauniina ja ei sotkuisena. Mä haluan testaa näitä muita kauppoja. Mun mielestä mun ei edes tarvii. No otetaan vielä. Tossakin on joku roska. Mä häiritsee, jos on jotain roskaa, jossa mun on pakko siivoa nää kaikki. Kommentoikaa alas, mitä te haluaisitte nähdä, että mä tekisin täällä. Oh my god, tuolkin on roskaa. Mun on pakko siivoa noin kaksi vielä. Ei, kolme. Come on, en mä yllä tonne. Wow! Sä seisot ilmas. Okei, piileviä kykyjä. Toi vielä tosta ja sitten toi seinältä. Sitten me voidaan olla valmiita. Mä en tiedä, miten mä lopetan ton työn, että meneekö mä vaan, niinku, mä vaan kävelen jonnekin, niin se varmaan loppuu tai jotain. Katsotaan, kuinka paljon tästä saa rahaa, kun me tehtiin vähän töitä. Hienosti, hienosti. Eikö niin, tosta vaan painaa pois. Okei, 110. Tuo on silleen aika hyvin mun mielestä. Tuolla oli toi fancy furniture. Tuolla on huonekalui. Tuossa on toi pizzapaikka, missä pystyy mennä. Oliks tää edes pizzapaikka? Eiks mulla ollutkin toi kuljettaja? Joo kai. Mut katsotaan täältä vähän Mike Motors. Vois mä myydä autoja vai voiks täältä ostaa niitä? Katsotaan. Tervepä terve. Mä haluan ostaa auton. Okei, goodbye. Eli siis tässä lukee hinnat. Tunni! Mä voisin saada! Oh my god! 800! 12 tonni. Oh my god, mä olisin halunnut niin tommosen. 18 tonni. Mut ehkä mä en nyt vielä osta autoa, koska jos me niinku tehdään se speedbuildingin meidän niinku talosta, mut mulla olisi esimerkiksi riittänyt tämmöseen kai rahaa. Ei kun ei riitä. Tää maksaa B-tä. Tää maksaa... Vai maksaako toi B-tä? Kun mulla on tossa, että mulla on B-tä nolla. Ja sit mulla on tätä.
ei kun niin, mä saan ostettua tämmöisen 12 tonnia. Mä olin jo ihan silleen, oh my god, se on ostettu niin halvalla auto, mut ei auton, siis tommosen. 18 tonnia, tommo saa ostettua, tota mä en saa ostettua. Mikä toi, mikä tääs on? Tai jotain oma valuutta täällä. Mulhan ois, eikö hetkone, best deal. Ei mulla on noin paljon, mut 300 robuksia vaan. Okei. No, minnes me sit mennään? Hei, mistä mä saan pyörän? Mä haluun pyörän. Joo. Ei mitään ajoa, mistä mä voisin saada pyörän? Koska tuolla yhdellä oli pyörä. Tuolla on muuten joku kunta, se olikin. Mikä toi iso paikka tossa on? Käydään vielä täällä. Voinko mä muuten täältä vaan suoraan ostaa? Voin. Okei. Okay. Pitäisikö ostaa jotain hyllyä täältä? No aika kalliita. Millainen sänky mulla edes on? Mä en tiedä, mä osattu jotenkin tosi paljon silmiin tällä hetkellä, kun mä katson tätä näyttöä, kun tää on jotenkin niin kirkas, en mä tiedä. No varmaan tulee joku migreeni tai jotain. Mä oon nightclubissa yksin. Voi ei. Miksi täällä ei oo ketään? Au. Okei. Okay. Tylsä klubi, ei täällä oo ketään. Voiko täällä tilaa order food? Hei, anna mulle... Oho. Anna mulle Coca-Colaa. Kiitos ja moikka. Nam, niin hyvää Coca-Colaa. Okei, sit mä lähden pois. Oli tylsä klubi, täällä ei oo ketään. Sit käydään kattoo Bloxburg City Hall. Täällä on niin paljon tutkittavaa täällä kaupungissa. Onko täällä jotain muuta? Tossa on BFF. Mikä toi on? Eiku, oliks toi se furniture-juttu? Onko tää ruokakauppa? Supermarket, okei. Jos mä luin oikein. Mennään katsomaan, mitä täällä on. Tää on joku City Hall. Voinko mä edes mennä minnekään täältä? Okei, tonne ei voi mennä. Musta tuntuu, että mä en voi mennä edes minnekään. Tonne ei voi mennä. Tonne ei voi mennä. Okei, täällä ei oo ketään. Mä lähden pois. Tylsä paikka. Ehkä toi aukeaa johonkin tietty aika, kello on 6:30. Musta tuntuu, että se ei ole niin kuin noin ajoissa auki. Okei, mennään vähän treenaamaan. Kyllä, tuolla ei ole ketään. Tää on hiljainen kaupunki, täällä ei oikeasti ketään missään. Onks kuntosali auki? Maksaako se? Apua. Onks tuolla muuten jonkun taloi? Voiko tuonne mennä? Siistiä. Tää on mun mielestä ihan kiva, että joka kerta kun sä tulet pelaa, niin sä meet niinku uusien tyyppien kanssa. Tai sitten jos sä pelaat partys, niin ilmeisesti ne voi olla siellä. Okei. Okay. Voinko mä... Okei. Okay. Mä sain urheilutaitoa. Koska toi vähän hakkautu tuo töössä. Okei, okay, mennään pois. Testataan tämmöstä. Mulla on erittäin urheilulliset vaatteet, niin kuin näette. Verkkosukkahousut, mun jalat. Missä mun jalat on? Aano tuolla. Roikkuu tolleen. Mä oon erittäin, niinku, erittäin urheilullisen näköinen. Okei, sit me tehtiin sitä. Sit me mennään vähän juokseen. Me ei juoksee. Voinko mä kävellä? Apua. Kävele! Aika nopeeta kävelyä. Jee, me saatiin taas taito. Okei, nyt sä voit juosta. Hei, miksi tosta katosi yksi tommonen? Vai ei varmaan kadonnut. Okei, eikö hetkonen, mä taisin vaihtaa tätä. Mä olin tossa toisessa. Totta. Onks täällä suihkuu? Koska mä aloin haise. Oh my god! Oh. Ups. Meidän tyyppityyli kuolee. Me ollaan tehty niinku yön yli töitä. Siis mä menen vielä kuntosalille. Ja mä en oo syönyt mitään. Enkä mitään nukkunut tai mitään. Time to work. En varppiin mene. Mä tein koko yön töitä. En mä menossa töihin taas. Mun tyyppi tyyli kuolee kohta. Okei, no se ei voi kuolla kai tässä pelissä, mutta silti. Koska mun tarpeet on Mä ihmettelin, kun tää menee aika hitaasti. Oh my god. Ei, ovi meki. Noniin, mä en tiedä, pitäisikö mun niinku... Mitä toi tekee? Mene sinne suihkuu. Okei. Okay. Pakko hoitaa vähän tätä meidän tyyppiä. Opetetaan tää video about 50 minuuttia vielä pelataan. Vois vähän katsoa tai en mä tiedä. Meidän pitäisi tehdä vaan töitä, että saadaan siihen niinku seuraavaan jaksoon. Mut mä en tiedä, olisiko se tyhmää, että jos mä tekisin itse töitä tässä pelissä, silleen mä en kuvais. Niinku mä voisin ehkä vaan illalla just niinku pelaa tätä ja ansaita vähän rahaa. Niin mä en tiedä, olisiko se kiva silleen. Vois tehdä silleen, sit mä voisin vaan sisustaa sen jälkeen. Niinku
videolle. Mä en tiedä. Voinko mä heittää nää mikroa? En. Okei, okay, tehdään nyt houdareita. Eikö ai niin, mulla olisi ollut tuolla niitä annoksia, koska tää teki aina näin paljon. Heinz. Sinappia. Okei. Okay. Mun tyypillä on hirveä nälkä. Se kohta nukahtaa pystyyn. Sillä on erittäin tylsää. Anteeksi, mun mielestä toi työnteko oli hauskaa. En tiedä, miksi et sä tykännyt siitä. Okei, okay, sitä tuli paljon. Sit otan tuolta. Väärä. Oh my god. Mä en tiedä oikeesti mitä tapahtui. Nyt mä painan ruksiin, niin ne varmaan katosi jonnekin. Viev content. No me otetaan nyt täältä sit tämmöstä. Me tehtiin just ruokaa ja ne vaan katoo jonnekin. Mä en tiedä minne ne katoo. Mä oon vähän tyhmä. Ahaa, eikö se tommonen riitä? 2 annosta, kun sun pitää syödä. Herra jestas. No niin. Sit me mennään nukkumaan tähän meidän hienoon. Oh my god. Tää on niin laiska tää mun tyyppi. Joo, tässä näin kauniisti nukutaan silmät auki. Mm-hmm. Mäkin nukun aina silmät auki, ihan silleen perus. Sitten meidän täytyy vähän aikaa katsoa just jotain telkkaria tyyliä. Tuolla on toi mies ulkona seisoo. Hehe, se vaan heitti mut pihalle. Okei, sitten me menemme katsomaan tätä yksisarvisshowta. Voinko mä mennä istumaan? Tai itse asiassa lähdekö mä ulos vai lähdekö mä tekee mitä? Pitäisikö meidän katsoa, oliko toi kaupassa noin jutut kalliita, mä en muista. Puilmore. Katsotaan, joku muuten sano, mä en nähnyt näitä ollenkaan. Mä en nähnyt näitä viimeksi, oho, hupsista, en halua ostaa mitään. Mitä nämä napit nyt on? En halua mitään tuommoista, joku sanoi jossain, että niinku täältä saa katon pois. Niin tästä! Aika fiksua. Mm-hmm, kyllä. Oh my god. Wild. Katsotaan, kuinka kalliit nämä kaikki. Onks mun muuten inivissä tai ei? Okei, okay, eli katsotaan nyt vaikka, jos mä haluaisin ostaa vaikka jonkun maton. No ei nää silleen hirveän kalliita oo. Mut meidän on varmaan pakko tehdä vähän töitä. Sit me voitais ehkä vähän niinku tehdä just joku 2-kerroksinen moderni talo. Vois tehdä modernin talon, jos mä osaan. Mut siitä tulee speedpull, koska musta tuntuu, että mä rakennan jotain 1 000 000 vuotta jotain, oikeesti. Mutta toi tyyppi vaan seisoo tuolla. Mä en tiedä, mitä tuolla on. Mua häiritsee. Mä haluan käydä kattoo, mitä tuolla on. Tossa on joku kyltti, vois tuonne mennä vai juokseks mä turhaan joku 1 000 000 vuotta. Okei, me saavutamme jotain. Mä en tiedä, mitä täällä on. Toivottavasti mä en oo tullut turhaa näin pitkään matkaan, mutta musta tuntuu, että kaikki tulee tänne autoilla tai jollain skootterilla. Okei, täällä on siis vain tämmöinen paikka. Mikä tää on? Tuolla on okei. Onks tää joku näköalajuttu? Okei, mä tulin tänne. Kävelin pitkän matkan tänne. Jos mä voiko tästä hyppää alas? Wow, ehkä mä en halua kuolla tässä tyypissä, tässä pelissä. Tuolla on toi jätskikiska. Joo, miten täältä pääsis nopeiten pois, kun mä tulin nyt aika pitkän matkan tänne. Me ollaan nyt täällä, missä on tää huvipuisto ja mun jäätelötyöpaikka ja Fisher-työpaikka. Mä en tiedä, haluuks mä hypätä ja kuolla. Mä haluun olla lumberjack, okei. Okay. Goodbye. Mitä mä voin tehdä? Mitä? Mä menin tänne töihin vaan. Mitä mun pitää tehdä? Emotes. Chop. Oi. Pitäis mun niinku tälleen täs? La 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 la. Oi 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 oi. Apua. Mä en tiedä, pitäis mun niinku näitä. Jaa. Mun piti mennä hakkaa puita ilmeisesti. Kaatuuks nää puut tästä? Mä en oo ihan varma. Niin hyvää puuta. Mä en tiedä, pitäis mun tehdä tätä. Heippa. Ei tullut palkkakuittia. Mä en tiedä, että saaks tosta edes mitään rahaa vai onks tätä itse vapaaehtoistyötä tai jotain. Tuolla on jollain autokin. Mut musta tuntuu siltä, että me lopetaan tää video tähän. Mä en tiedä, minkä pituisia nää teidän mielestä kannattais olla nää jaksot. Kertokaa ihmeessä, mitä haluatte nähdä seuraavassa videossa. Tai no okei, seuraavassa videossa luultavasti sisustetaan se meidän talo. Mä voisin ehkä ihan offscreenillä vähän tehdä töitä ja tiedetä rahaa, että saadaan meille joku hieno talo tehtyä. Mut mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Painakaa peukut ylös, jos haluatte nähdä lisää. Me nähdään ensi videossa. Moi moi!